Snellmanin tuottajakenttä on monipuolinen, vivahteikas ja myös maantieteellisesti aika laaja. Tiloja on pohjoisesta etelään ja lännestä itään. Esimerkiksi täällä sumun keskellä Pohjois-Savossa löytyy Peltomäen tila, jossa Esko ja Auli ovat olleet isäntäparina jo tuosta vuosituhanteen vaihteesta ja kasvattaneet lihakarjaa. Kyseessä on tämän perinteisen perhetilan jo kuudes isäntäpari. Vaikka tilan juuret juontavat pitkälle Pielaveden historiaan, eletään Peltomäellä kuitenkin vahvasti tätä päivää. Rakennuskanta kertoo sukupolvien ketjusta, jossa vanhaa ja uutta on hyödynnetty sekä käytännöllisellä että kuvainnollisella taka-ajatuksella. Mäellä seisova uljas mylly on tämän ajattelun ruumillistuma. Joo, tämä myllyhän on ollut tästä vuodesta 1928 ja sen jälkeen on tullut aika paljon uusiakin rakennuksia, ja, mutta tämä mylly vaan tässä pysyy kaikesta huolimatta, vaikka välillä on tosi kallellaankin ollut ja on numerosarjaa jo kakkonen, kun yksi oli myrskyllä kaatunut. Esko ja Auli ovat viimeisten vuosien aikana lähteneet rohkeasti kehittämään omaa toimintaansa. Tänä vuonna on valmistunut tiluksille uusi hiehohalli, ja vuonna 2020 käyttöön otettiin täysin uusi kasvattamo. Onhan nämä työskentelyolosuhteet paljon parantunut, että tämä on nyt valoisa ja ilmakin on paljon raikkaampaa. Eläinten hyvinvointi ja tekemisen laajuus olivat Peltomäellä avainasemassa. No, olosuhteet eläimille piti saada paremmiksi. Ja sitten tuotanto sai kasvatettua sillä. Snellmanilaisena perhetilana Peltomäellä ollaan vahvasti sitoutuneita yhteisiin tavoitteisiin, jolla viedään vastuullista kotimaista lihatuotantoa eteenpäin. Pielaveden pelloilla Väänäsen perheessä yhdistyvät sekä perinteet että kotiseuturakkaus, mutta myös rohkeus ja kyky nähdä kauemmaksi. No 2017 laskelmia tehtiin ja mietittiin porukalla pojaa ja vaimon kanssa. Ja sitten siitä eteenpäin niin kaikki vaan rupesi loksahtelemaan yhteen, putkitukset ja nämä. Ja sitten 20 kun ruvettiin rakentamaan, niin eipä siinä paljon pakkia ennen etityn laatikossa.